Nyt kun kevät aurinko alkaa paistaa ja lämmittää, on viimeistään hyvä aika kaivaa esille varjostuskankaat. Ainavihannat kasvit on hyvä suojata nuorina kuivattavalta kevätauringolta. Ne alkavat lämpimässä kevätauringossa haiduttamaan ja maan vielä ollessa roudassa ne eivät saa vettä haihdutetun veden tilalle. Tämän seurauksena kasvi voi kuivua, ruskistua ja kuihtua kokonaan. Kevätsuojaksa voi käyttää ilmavia verkkokankaisia suojia, jotta ilma pääsee kiertämään kasvin ympärillä. Muovisia suojia jätesäkeistä pressuihin eikä myöskään talvisuojauksissa käytettäviä kankaita kannata käyttää. Muoviset suojat kuumentavat ja polttavat kasvin. Suojauksessa voi käyttää myös apuna puusta tehtyjä tukirakenteita, joiden ympärille varjostuskangas asetetaan. Suojat voi poistaa sitten, kun maa on sulanut roudasta. Maan ja roudan sulattamista voi auttaa kastelemalla maata juuriston alueelta lämpimällä vedellä. Erityisesti alppiruusuja on hyvä kastella keväällä lämpimällä vedellä pintajuuristonsa vuoksi. Sitten kun kasvit ovat tarpeeksi isoja ja vanhoja, niitä ei enää tarvitse suojata keväällä, koska niiden juuristo yltää jo syvemmälle routakerroksen alapuolelle.